Tervehdys teille, koko seutukunta. Ilokseni ilmoitan, että tuossa pääsiäismaanantaina 9 vuoden opintojen jälkeen valmistuin Suomen Roosen koulusta roosenterapeutiksi. Pari vuotta sitten valmistuin jo Roosen liikunnanohjaajaksi, mutta nyt on myöskin tämä terapeuttius totta. Teen edelleen roosenhoitoja Toijalassa tuossa Kinontalossa Riinatammen hierontatilassa lähellä rautatieasemaa. Ja tähän alle kommentteihin laitankin nyt vapaita aikoja. Ne on yleensä torstaisin, joskus perjantaisin ja viikonloppuisin. Pidän kesän yli vielä opiskelijahintaa, 70 €. Teille, jotka käytte töissä ja tulette toimeen. Ja jotkut jo tietääkin, että jos on taloudellista ahdinkoa, niin eiköhän me sitten sovita vähän sitä hintaa sen ahdingon mukaan. Roosen menetelmä on fysioterapeutti Marion Roosenin kehittämä menetelmä, jossa ihminen saa kunnioittavan ja kuuntelevan kosketuksen kautta mahdollisuuden todella saada kiinni siitä, mitä nämä meidän lihasjännitykset meille kertoo ja keitäs me nyt ihan todella tässä olemme just nyt. Ja vieläkö näitä jännityksiä tällä tarvii kantaa? Monesti tarvii, mutta itsetuntemusta vähintäänkin tämä tuo, niin kuin täydentävät hoitomuodot tekevät. Mä opiskelin Roosenia paitsi Suomen Roosen koulussa tietysti, niin myös ulkomailla, Espanjassa, Tanskassa, Saksassa monta kertaa, Ruotsissakin ja Venäjällä, ennen kuin alkoi nämä heidän mullistuksensa. Ja olen sillä lailla saanut kyllä vahvan ja hyvän koulutuksen itse Marion Roosenin omilta oppilailta. Mitäs muuta? No eipä tässä kai sen kummempaa. Olen todella kiitollinen kaikille teille asiakkaille, jotka olette jo käyneet ja saatiin mun harjoitusjakso päätökseen niin, että voin aloittaa nyt ihan ammattilaisena työt. Ja tervetuloa myöskin kaikki uudet kohtaamaan itsenne Roosen kehoterapian avulla. Toivottavasti nähdään. Terve!